No niin, ja terve taas Stepin kenkäkaupasta. Ja mummo on lähtenyt hakemaan uusia sisäkautta työkenkiä. Ja nyt ollaan saatu uudet sievin kuosit kuule myymällä. Ja ei muuta kuin ruvetaanpas kuule kokeilemaan, miltä nämä näyttää. Vau! Wow. On mahtava pilkkukuosia, vähän väriä kevääksi. Tai sitten pikkupisaroilla. Ja löytyy siihen mustakin. Ja mikä näissä? Näissä on ESD-pohjat, ei anna räpsysähköjä, voi tarvittaessa hyvin pestä ja löytyy takaremmit, et pysyy varmasti jalassa. Ja hyvä kärki, että ei kuule kaikki kolhutkaan tunnu varpaissa. Nää on älyttömän hyvät jalassa. Just mulle. Näitä mä oon ettinyt.